Eli mä olen Leevi Törmäkangas Lounais-Suomen elinvoimakeskukselta ja tässä puheenvuorossa nyt varmaan keskitytään pitkälti tähän RM-rahoitukseen, mistä olikin jo introssa puhetta. Ihan alkuun ehkä vähän taustutusta tähän asiaan, että tämä on niin kuin lisärahoitusta, mikä nyt tuli meidän käyttöön. Samaan aikaan on muitakin rahoitusvaihtoehtoja, mitkä juoksevat siellä taustalla, jotka on sitten elinvoimakeskuksen tai Leaderin kautta haettavissa. Et ihan niin kuin yleisenä mietteenä tähän alkuun, että ennen kuin yritys lähtee pohtimaan julkisen rahoituksen hakemista, että mitä olisi niin kuin hyvä olla mietittynä. Mä olen koonnut tähän slaidiin. Ihan toi, että yrityksen tilanne, tavoite, osataan kuvata se, että missä ollaan nyt, millä markkinoilla toimitaan, missä asiakkaat on ja mitä nyt tavoitellaan seuraavaksi. Tämä rahoittajan näkökulmasta on aina tärkeää, että suunnitelmat on dokumentoitu kirjallisesti, luvut on mietitty, laskelmat, tämän tyyppiset asiat. Me kysytään aina sitä omarahoitusta ja tänäänkin tullaan siihen palaamaan. Että nämä ovat tämmöisiä ehkä muistutuksia tähän asiaan liittyen. Jos haetaan kasvua, kansainvälistymistä, niin kuinka hyvin tunnette asiakkaiden tarpeet? Yleensä aika kriittinen kysymys. Ja ehkä tuo viimeinen pohdinta, että mikä se rahoitustarve, kehittämistarve teillä on? Onko se jotain uuden tuotteen kehittämistä? Onko se uusia markkinoita? Ollaanko investoimassa niin tuotantovälineisiin vai onko se ehkä enemmän juokseviin kuluihin, käyttöpääomaan? Kaikki nämä vaikuttaa siihen, että mitä kannattaa hakea ja mitä ehkä ei. Me toimitaan täällä julkisella puolella kuitenkin verkostomaisesti. Esimerkiksi Finnvera on läheinen kumppani meille ja myöskin Business Finland. Meidän puolelta pyritään aina sitten ohjaamaan oikeaan suuntaan, jos meillä itsellä ei ole siihen tarpeeseen ratkaisua. No, yrityskoko on toinen juttu, mikä vaikuttaa näihin tukivaihtoehtoihin. Eli lain mukaan pitkälti me voidaan rahoittaa vain pieniä ja keskisuuria yrityksiä näillä meidän instrumenteilla. Eli on hyvä olla tietoinen siitä, että minkä kokoinen yritys te olette. Tuossa näkyy ne kriteerit, eli henkilöstön määrä, vuosiliikevaihto ja taseen loppusumma on ne, mistä se tulee, se yrityskoon määritelmä. Ja sitten myös se lasketaan käytännössä konsernitasolla, eli jos on omistuksia suuntaan tai toiseen, emot, tyttäret lasketaan yleensä samaan piikkiin, ja jos on omistusyhteys välillä 25 ja 50, niin sekin vaikuttaa tähän laskelmaan. Eli tämä on hyvä pitää mielessä, ja tämä vaikuttaa siihen kokonaisuuteen, ja tähän mä kokosin sitten nyt ajankohtaisia vaihtoehtoja. Eli meidän kumppanilla Finnveralla on tämä mikrolaina, joka on vielä heinäkuun loppuun asti auki. Se on mikroyrityksille, eli alle 10 henkeä työllistäville. 50 tonnia on se maksimilainan määrä. Sitä on aika paljon haettu. Tai ainakin heinäkuun loppuun asti tämä haku on auki. En tiedä, tuleeko milloin seuraavaa kierrosta tai tuleeko lainkaan, mutta toi nyt on ainakin auki. Jos olette pieni tai mikroyritys, niin maaseuturahasto ja Leader on sitten myös vaihtoehtoja kehittämistoimiin, investointeihin. Niistä tulee sitten erikseen puheenvuorot vielä. Koko Vakka-Suomen alue kuuluu siihen maaseudun tukialueeseen. Taas tämä yrityksen kehittämisavustus, mistä tuun kertoa lisää, niin se on nyt tässä, tämä haku on kaiken kokoisille PK-yrityksille, eli voi olla myös keskisuuri mukana tai joka hakee tätä tukea. Mieluusti autetaan ja keskustellaan, käydään läpi, että mikä on teidän yrityksen kokoon tarpeeseen sopivin vaihtoehto. Mennään eteenpäin, että Vakka-Suomen erillishaku, mistä on kyse? No, tausta varmasti on kaikilla suurin piirtein tiedossa, ja tuossa Jarkko vähän sivusikin tätä asiaa, eli äkillinen rakennemuutos on se syy, miksi tämmöinen raha on sitten saatu käyttöön, ja haku on jo avattu, eli 2.4. avautui maantieteellisesti rajattu Vakka-Suomen kuntiin ja PK-yrityksiin. Tässä on hyvä ymmärtää se, että tämä ei ole niin kuin uusi instrumentti, vaan pohjalla käytetään tätä elinvoimakeskuksen tavallista yrityksen kehittämisavustusta, joka on harkinnanvaraista valtion tukea. Lainsäädäntö ei taustalla muutu, eikä myöskään nuo tukialueet, mistä oli puhetta. Ja muualla Varsinais-Suomessa on sitten oma hakunsa, joka kattaa koko Varsinais-Suomen. Se kokonaisvaltuus on sitä luokkaa, mistä oli puhetta, noin 2 miljoonaa euroa ollut takavuosina vuositasolla
mutta tämä on niin kuin siihen päälle, ja tämä on pelkästään vaikka Suomen alueelle suunnattua rahaa. Tässä on vähän eri linjaukset sitten myös käytössä. Tilanne on tämä, mikä on. Näissä yleensä tietysti korostetaankin, kun tulee äkillinen rakennemuutos, että rahoitetaan hankkeita, joilla on, tai olisi mieluusti niin kuin merkittävä työllistävä tai kasvun vaikutus tai kansainvälistymiseen tähtäävä tavoite. Ja tuohon nyt on laittanut 3 pointtia, että minkä tyyppisiä hankkeita tässä niin kuin erityisesti voitaisiin rahoittaa näiden linjausten puitteissa, mitä meillä on. Eli ensimmäisenä merkittävät investoinnit tuotantoon, uusi teknologia, uudet koneet, laitteet ja rakennushalli-investointi, jos se liittyy tuollaiseen merkittävään konelaitehankintaan kokonaisuutena. Työllistävä vaikutus, se voi olla se investoinnin kautta, tai sitten jos hankkeessa palkataan vaikkapa uusia avainhenkilöitä tekemään kehittämistoimenpiteitä. Ja 3. pointti on tämä kansainvälistyminen, mikä nyt on monessa tukiohjelmassa semmoinen korostettava asia, että lähdetään hakemaan asiakkaita, uusia asiakkuuksia, kasvua kansainvälisiltä markkinoilta, siihen liittyvä selvittäminen. Eli tuommoisia noin otsikkotasolla voisi olla ne, mitä tässä niin kuin erityisesti haetaan nyt tähän hakuun. Tämä on valtion tukea, niin se pitää olla aina perustoiminnasta erillistä tekemistä. Se perustoiminta pitää pystyä hoitamaan muulla rahoituksella. Ja meille pitää esittää aina kaikki hankkeen muodossa tarkkaan rajattuna. 10 000 on se pienin, mitä voidaan lain mukaan myöntää sitten tätä avustusta per hanke. Tulikin käyttöön, että ketkä voi hakea, eli nyt puhutaan vaikka Suomen alueen pienistä keskisuurista yrityksistä. Tässä ei ole mitään rajoituksia ikään liittyen, niin kuin ehkä muualla Varsinais-Suomessa tällä hetkellä on. Ei ole rajoituksia viennin määrään liittyen. Se yrityskoko on tässä, mikä tulee lainsäädännöstä, että se pitää olla PK ja kiinteä toimipiste sitten vaikka Suomen alueella, että ne hyödyt sinne tukialueelle tulee sitten hankkeen jälkeen. Riittävät resurssit hankkeen toteuttamiseen, kasvuun, eli emme sitä perusliiketoimintaa, niitä kustannuksia voi lähteä tukemaan, vaan tämä on niin siihen päälle aina se hanke. Taloustilanne pitää olla kunnossa, esimerkiksi kannattavuutta tarkastellaan, oma pääoma pitää olla vähintäänkin plussalla, ei saa olla siis vaikeuksissa oleva yritys ja velvoitteet hoidettuna, ei verovelkoja, maksuhäiriöitä lähtökohtaisesti ja lupa-asiat sitten kunnossa, mitkä liittyy siihen hankkeeseen tai liiketoimintaan. Ja tämä, mitä nyt tulikin mainittua, eli avustus on täydentävää rahoitusta, eli me voidaan täältä elinvoimakeskukselta vain osa siitä hankkeesta tukea sillä avustuksella, eli aina vaaditaan omaa yksityistä rahoitusta, joka pitää olla varmistettuna, että se on kriteeri tuen myöntämiselle. Oma raha voi olla tulorahoitusta, eli taseesta näkee, että kassassa on rahaa, tai se voi olla pääomasijoitus tai pankkilaina tai joku näiden kombinaatio, mutta se pitää olla varmistettuna, ja toi on tärkeä pointti tässä kokonaisuudessa. Sitten mitä rajauksia tulee lainsäädännöstä, niin me ei saa merkittävästi kilpailua vääristää tällä tuella, ja tämän vuoksi käytännössä, jos se yrityksen liiketoiminnan tässä perustuu niin kuin paikalliseen kysyntään, niin tämän tyyppistä liiketoimintaa ei tällä tuella voida oikein avustaa. Meidän strategiassa on rajattu pois esim. Maahantuontiagentuuri, vähittäistukkukaupat, tämän tyyppiset, jos ei ole omaa tuotetta kyseessä, samaten kuin toi kuluttajapalvelut paikallisella markkinalla. Että tämän tyyppiseen tämä ei taivu, samoin kuin urakointitoiminta sitten. Jos on asiantuntijapalveluyritys, niin siinä pitäisi olla sitten merkittävää muutosta toimialalle ja kansainvälistymiseen tähtäävä tavoite. Eli tämmöisiä rajauksia tulee sitten niin kuin lainsäädännön kautta, että mihin kaikkeen sitten kuitenkaan tämä ei sovellu. Kustannusmallit, tukitasot. Siellä hakuilmoituksessa lukee nämä, että mitä malleja on käytössä. Käytännössä 3 eri kustannusmallia riippuen hankkeen luonteesta, eli investoinnit, kehittäminen, tai se voi olla sekä että. Hankkeessa voi olla molempia. Ja flat rate viittaa niin kuin yleiskustannuksiin, eli se on se, mikä tulee välittömien kustannusten päälle. Palataan siihen hetken päästä.
Mutta tukitasot on eri asia, niin kuin tuli tosi ilmi, niin investointihankkeissa voidaan pienillä yrityksillä 20% kustannukset tukea ja keskisuurilla 10%. Sitten taas kehittämishankkeessa se tukitaso on puolet hankkeen kustannuksista, olipa sitten pieni tai keskisuuri. Investointien osalta investoinnit on tuotantovälineitä käytännössä, eli hankitaan esim. Konetta, kalustoa, tämän tyyppistä. Ja tässä haussa voidaan sitten myös rahoittaa investointeja, noi hallit, rakennukset, niiden rakentaminen vain, jos se liittyy suurempaan kone-laiteinvestointiin. Ja kaluston tulee olla yrityksen omassa käytössä. Se pitää olla tavallaan kiinteästi siellä toimipaikassa, pysyä paikallaan 3 vuotta vielä viimeisen maksatuksen jälkeen. Puhtaasti korvausinvestointeja ei voida tukea, että sinne pitää olla merkittävää vaikutusta kasvuun, kansainvälistymiseen, tuottavuuteen. Käytännössä me voidaan tukea vain uutena hankittavia, uutta teknologiaa, ei käytettyjä koneita tai laitteita tässä haussa. Ja myöskään tuommoinen liikuteltava, vuokrattava kalusto ei tässä ole tukikelpoista. Investointien kustannusmalli on siis välittömät kustannukset, tuolla näkyy kone- ja kalustoinvestoinnit, eli niiden hankinta. Leasing ei oikein tässä toimi, osamaksu on kyllä ok. Noista koostuu välittömät kustannukset ja niiden päälle tulee sitten tuo 1,5% flat rate, sitä ei tarvitse eritellä. Ja tässä tämä vielä kertauksena tuki on 10% tai 20% kokonaisuudesta, eli pitää olla omaa rahaa sitten toi loppu. Kehittämistoimenpiteet sitten taas, nämä ei liity tuotantovälineisiin suoraan, vaan tässä ollaan sitten kehittämässä joko esim. Uutta tuotetta, ratkaisua, tuotantomenetelmää, tämän tyyppistä. Tai toinen vaihtoehto, että ollaan kehittämässä valmiuksia kansainvälistymiseen, se voi olla uusien markkinoiden tutkimista, selvityksiä, miten lähdetään valloittamaan uutta markkinaa tai toimimaan siellä. Tai sitten tämmöinen liiketoimintaosaamisen kehittämishanke, jos haetaan selkeää uudistumista, vaikkapa uutta liiketoimintasektoria ollaan käynnistämässä. Ja tässä tarkoitus on yleensä se, että tuodaan uutta osaamista, potentiaalia siihen hakijayritykseen. Ja tässä haussa tietysti vielä korostuu, että kun haetaan työllistäviä hankkeita, niin että onko siellä mukana esim. Uuden avainhenkilön palkkaaminen, niin se varmasti vaikuttaa pisteytykseen. Ja perustoiminnasta erillistä tekemistä, eli myynti, markkinointi, juoksevat kulut eivät ole kehittämistoimenpiteitä, vaan pitää olla selkeästi eri kokonaisuus sitten tähän esittää. Palkoista vielä tässä on vähän infoa, että mitkä ne rajat käytännössä sitten on. Pitää olla sitten työtehtävät aika selkeästi yksilöity, kerrottu mitä tehdään. Ulkopuolisia ostoja voi olla mukana tarjousten perusteella, ei kuitenkaan lähipiiriltä hankittavia palveluita. Ja jos tehdään jotain protoa, uutta tuotetta, niin siihen liittyen voi olla raaka-ainekustannuksia. Ja kehittämishankkeessa sitten noista koostuu se hankkeen budjetti. Päälle tulee 7% sitä flat rateä, jota ei tarvitse eritellä. Siitä kokonaissummasta sitten puolet on se tuen määrä ja toinen puolikas pitää olla varmistettua omaa rahoitusta. Vielä kerran oma rahoitus kuntoon. Tämä on tärkeä juttu. Valitettavan paljon joudutaan tekemään kielteisiä päätöksiä noin ylipäätään tästä johtuen, että siellä ei ole jostain syystä tai toisesta varmistettuna sitä omaa rahoitusosuutta. Hakuilmoitus löytyy Eura-järjestelmästä. Sieltä haetaan tukea ja kaikki käsitellään sähköisesti sitä kautta. Tuosta kun klikkaa, niin löytyy hakuilmoitus. Sieltä vielä samoja tietoja ja vähän lisää detaljia on saatavilla, jos haluaa siihen perehtyä. Tämä haku on käynnissä, tai jatkuva haku, eli tuonne syyskuun loppuun asti on varattu aikaa, mutta tämä on auki käytettävän määrärahan puitteissa, eli jatkuvalla syötöllä tehdään sitten päätöksiä hakuaikana. Tähän mennessä ei ole tehty vielä yhtään päätöstä, mutta käytännössä siis elinvoimakeskus tekee ne päätökset ja sen jälkeen kun jättää hakemuksen, käsittelijä on yleensä yhteydessä, kysyy tarvittavat lisätiedot, jos jotain puuttuu ja
kaikki hakemukset pisteytetään sitten ja katsotaan, että täyttääkö ne minimikriteerit ja jatkuvasti tosiaan tehdään päätöksiä. Tässä haussa on 1 miljoona euroa yhteensä varattu tähän tarkoitukseen ja se katsotaan saada käytettyä tuohon syyskuun loppuun mennessä. Tuossa vielä nuo pykälät meidän linjauksista, eli mitä sovelletaan ja mitä ei. Ohjeeksi kannattaa ottaa yhteyttä tänne meidän suuntaan jo hankkeen suunnitteluvaiheessa, joko meihin tai vaikkapa Ukipolikseen, että voidaan sitä tarkastella vaikkapa yhdessä sitten, että sopiiko teidän hankeaiheenne tähän hakuun ja käydä läpi vähän näitä niin kuin teknisiä juttuja myös. Jos päädytään tätä hakemaan, niin kannattaa panostaa siihen hankesuunnitelman tekemiseen, että sieltä löytyy kaikki tiedot, se nopeuttaa käsittelyä, kaikki liitteet on mieluusti mukana, kun hakemus jätetään, ja varsinkin jos on kehittämishanke, niin tuo hankesuunnitelma pitää olla aika hyvällä tasolla, että sitten rahoituksen voi saada. Ja tärkeää on jättää hakemus ennen kuin hankkeen toimenpiteet aloittaa, eli vaikkapa investoinnin osalta, jos tehdään tilaus jonkun konelaitteen hankinnasta tai asiantuntijapalvelusta kehittämishankkeessa, niin mitään semmoista ei saa tehdä ennen kuin on jättänyt sen hakemuksen. Eli ensin hakemus vireille ja sen jälkeen voi lähteä omalla riskillä toteuttamaan hanketta, niin kuin yleensä on julkisen rahan hankkeessa tuo sääntö. Ja Lounais-Suomen elinvoimakeskuksen puolelta niin meihin 3 voi olla yhteydessä, eli allekirjoittanut tuolla alimpana. Sitten on Hannele Energia ja Teija Messula, jotka on meidän yritysasiantuntijoita ja neuvoo tähän liittyen. Että me ei käsitellä näitä hakemuksia, että me ollaan mukana aktivoimassa, että se tavallaan päätöksenteko menee sitten eri kautta Keski-Suomen elinvoimakeskuksen kautta, mutta meihin voi olla yhteydessä ja katsotaan sitten, että mihin hakuun kannattaa jättää tai kannattaako ja miten tämä asian kanssa pääsee eteenpäin. Joo, tervehdys kaikille. Maaseutu tarkoittaa tässä tapauksessa yhtä kuin Vakka-Suomi kokonaan. Meidän Lounais-Suomen elinvoimakeskusta edustan samaa taloa kuin Leevi tuossa äsken. Meidän rahoituksessa on todella paljon samaa ja julkisen rahoituksen perusehdot on ihan noita samoja, hyvin pitkälle noita samoja, mistä Leevikin puhuu. Meillä on vain eri rahakukkaro. Eli meidän maaseudun yritysrahoituksen rahoista tulee pyöreästi puolet EU-osarahoitteisena, puolet Suomen budjetista ja maa- ja metsätalousministeriön kautta. Ja kun seuraavaksi ääneen tulee Jaakkola Heidi Leader Ravakasta, niin meillä on sikäli paljon yhteistä. Heidillä on oma kukkaro, mutta me tehdään yhteistyötä siinä, että viranomaispäätökset niistä rahoituksista, joita Leader Ravakka puoltaa, niin tehdään elinvoimakeskuksesta. Ja se koko potin kokonaissaldo tulee tosiaan sitten Ruokaviraston ja maa- ja toimenpiteiden perusteella. Hetkinen. Ei se ollut tuosta. Mikäs tässä nyt tuli, ettei hän suostukaan liikkumaan. No nyt liikkuu. Eli käyn läpi tässä esityksessä, mitä tarkoittaa tukikelpoinen yritys, mitä tarkoittaa tukikelpoinen hanke ja mitä on eri tukimuodot. Ja ensin tämä tukikelpoinen yritys maaseudun yritysrahoituksessa. Alue on siis yhtä kuin maaseutualue ja se tarkoittaa sitä, että yrityksellä tulee olla toimipaikka maaseutualueella. Yrityksen kotipaikka voi olla jotain muutakin, kunhan se on EU-alueella, mutta toimipaikka tulee olla maaseutualueella. Sitten puhutaan pikkusen koosta, mitä velvoitteet tarkoittaa tässä, mitä on vakavat vaikeudet ja kilpailutilanne. Ja taas korostan, että
paljon siitä, mitä Leevi äsken kertoi, voidaan soveltaa myöskin täällä. Eli me elinvoimakeskuksessa haettavissa hankkeissa, niin yrityksen tulee toimia siis päätoimisesti. Ja siinä pitää olla tavoitteena päätoiminen kannattava liiketoiminta. Yrityskoko poikkeaa meillä sikäli, että kun tuossa Leevi kertoi, että pienet ja myöskin keskisuuret käy, niin meillä pääsääntöisesti vain mikrot, pienet ja keskisuuret siinä tapauksessa, että puhutaan maataloustuotteiden ensiasteen jalostuksesta, joka käytännössä tarkoittaa vihannesten kunnostusta siihen pisteeseen, että seuraava kunnostaja sitten jatkaa niiden jalostamista elintarvikkeeksi, tai munapakkaamot tai rehutehtaat tai tämän tyyppiset on niitä maataloustuotteiden ensiasteen jalostajia. Joo, tuosta löytyy esityksestä kartta, josta voi käydä kurkkimassa, että jos tällä nyt sattumalta on joltain muulta alueelta osallistujia, niin missä se maaseudun ja ei-maaseudun raja kulkee. Eli käytännössä Varsinais-Suomesta ei-maaseutua on ihan Turun ympäristö ja sitten Salon keskusta ja sitten yksi teollisuusalue siitä Haliko-aseman seudulta, Porin ja Rauman keskusta-alueet. Yrityksen kunto, eli yrityksen pitää olla kunnossa. Ja se kunto, näytti chatissa olevan kysymys, no se koski kannattavuusedellytyksiä, mutta ihan sama vastaus. Eli se, miten me se arvioidaan, toimivalla yrityksellä niin pari viimeistä tilinpäätöstä täytyy näyttää siltä, että siellä on ainakin niin kuin, mahdollisuus kannattavaan toimintaan, että tappiot ei seuraa vuodesta toiseen, mutta sen lisäksi sitten, kun kerran kehittämistoimenpidettä, investointia tai kehittämishanketta suunnitellaan, niin kyllä sillä täytyy olla sitten joku tuotto-oletus, niin se todennetaan fiksun liiketoimintasuunnitelman ja siihen linkittyvien talouslaskelmien kautta ja vähintään 3 ennustevuotta ja peruste sille, että miten tämä myönnettävä tuki tulee vaikuttamaan. No sitten, jos yrityksellä on siis maksuhäiriöitä, konkurssiuhkaa, velkajärjestelyjä, se on este tuen myöntämiselle. Tai jos havaitaan, että tukiedellytykset on luotu keinotekoisesti, yksi esimerkki tästä nyt voisi olla jotkut omistusjärjestelyt tai joku haamukonttorin perustaminen maaseudulle osoitteeseen, missä oikeasti ei mitään tapahdu. Sitten me tarkistamme jokaisen hakemuksen käsittelyn yhteydessä tämmöisen VHS-raportin, joka Verohallinnon tuottamana ristiin tarkastaa kaikki velvoitteet lakisääteisistä vakuutusmaksuista, veroista, tulleista, tämän tyyppisistä. Eli näissä huomattavat rikkeet niin on este tuen myöntämiselle. Ja maaseuturahoituksessa meillä on myöskin säädös, jossa tämä koskee tämä velvoite, että näitä VHS-poikkeamia ei saa olla. Myöskin yritysten omistajia yli 25% hallituksen jäseniä ja muita vastuuhenkilöitä. Yrityskoosta tosiaan sen verran, että me operoidaan tällä pienen ja pääasiassa luokassa pienet yritykset, myöskin jonkun verran luokassa mikrot ja keskisuurista tosiaan vain nämä maataloustuotteiden ensiasteen jalostajat. Sitten aivan kamalan näköinen kalvo, mutta ei tätä en rupea teille lukemaan, ei syytä huoleen, mutta tämä nyt kertoo tästä maaseuturahoituksen laajasta työkalupakista, jossa tässä näkyy myöskin sitten LEADER-rahoituksen kaikki asetuksessa luetellut tukimuodot. Tämä on tämmöinen lyhyt oppimäärä, en sitä tässä käy läpi.
vihreät ovat leader-ryhmien tukimuotoja ja nämä oranssit ovat sitten elinvoimakeskuksesta haettavia tukimuotoja. Ja sitten mennään näihin tukimuotoihin. Maa- ja metsätalouden ulkopuolisen yritystoiminnan käynnistystuki elinvoimakeskuksesta haettavana, niin nimensä mukaisesti tarkoittaa sitä, että jos maatilalla on tarkoitus aloittaa jotakin muuta yritystoimintaa kuin sitä alkutuotantoa, niin tässä käynnistysvaiheessa asiantuntijapalveluiden ja tämmöisten käynnistämiseen liittyvien toimenpiteiden tukemiseen on mahdollisuus hakea 5 tonnia tai 10 tonnia kertakorvaus, vakioitu kertakorvaus. Tämä ei edellytä, että siitä tarvitsee erikseen omaa yhtiötä rakentaa, mutta sitten se pitää kuitenkin se toiminta pystyy sieltä tilinpäätöksestä eriyttämään niin, että nähdään, että liiketoiminnan tavoitelaajuus täytyy kuitenkin olla 15 000 €, eli ei se nyt kauhean laajamittaiset vaatimukset tässä kohtaa ole. Yritystoiminnan kehittämiseen tuki voidaan myöntää tosiaan mikro- ja pienille yrityksille, mutta tästäkin pois rajattuna tämä alkutuotanto, eli maaseudun yritystuilla ei käytännössä ole mitään tekemistä maatalouden kanssa. Toki se maatalous voi olla tässä niin kuin sellainen tukevana elementtinä liiketoiminnalle, mutta suoranaista kytköstä siinä ei ole. Kehittämistuki, niin kuin tuossa Leevikin äsken kuvasi, ne on siis projekteja, erillisiä projekteja, joiden tavoite on jotenkin parantaa, kasvattaa, tehostaa yrityksen liiketoimintaa. Erillisiä projekteja, joissa hyväksyttävät kustannukset on maksimissaan 100 000 ja samalla tavalla kuin tuossa äskenkin, niin tuki on 50%. Ja ne pitää olla selkeästi erotettavissa perusliiketoiminnasta. Näiden osuus meillä Lounais-Suomessa on pyöreästi koko hakemusmassasta noin 1/3. Sitten voi niin tässä kehittämistuessakin kuin myöskin sitten, jos mietitään jotain investointeja, niin me tavallaan kannattaa hyödyntää, jos yrityskoko jää tuonne alle 5 henkilötyövuoteen, niin tätä leader-mahdollisuutta myöskin, eli sieltä löytyisi sieltä vihreistä, äskeisestä taulukosta, vihreistä laatikoista, niin tämmöinen tuki kehittämistoimenpiteen valmisteluun, eli jos siihen haluaa ottaa tuekseen jonkun asiantuntijan miettimään, että millä edellytyksillä tämä voisi olla kannattava tämä kehittämistoimenpite ja miten tämä voitaisiin fiksusti toteuttaa, niin tämmöinen kannattaa hyödyttää tämä leader-mahdollisuus. No sitten sama asia kehittämistuesta, mutta silloin jos se kehittymistä hakeva yritys on tämmöinen maataloustuotteiden ensiasteen jalostaja, kaupanharjoittaja, niin silloin tuolta EU-säädöksistä pohjautuu semmoinen koukku, joka edellyttää, että tämmöisessä kehittämistukihankkeessa tuen hakija ja hallinnoija tulee olla ulkopuolinen palveluntuottajataho. Se voi olla joku yleishyödyllinenkin, mutta se voi yhtä hyvin olla joku konsulttiyritys, joka sitten pystyy sen palvelun myöskin itse tuottamaan. Samalla tavalla hyväksyttävät kustannukset maksimissaan 100 000 ja tuki enintään 50%. Toteutettavuustutkimus on kätevä silloin, jos ollaan miettimässä jotain suurta aineellista investointia, joka ededyttää jotain erityistä asiantuntijaselvitystä, tyyliin nyt vaikka jotakin ympäristölupaa edellyttävää toimintaa tai jotain hyvin isoa projektia muuten, missä pitää jotain insinöörilaskelmaa tai tämän tyyppistä laatia. Ei normaalien rakennuspiirustusten tekemiseen. No investoinnit, se on se suurin ja tutuin ja sekä lukumääräisesti että euromääräisesti suurin. Me voimme tukea myöskin rakentamista. Ainakin tällä hetkellä meidän käytettävissä olevat
myöntövarat mahdollistaa myöskin rakentamisen ja myöskin kiinteistökaupan rahoittamiseen sillä edellytyksillä, että se on tarkoituksenmukaista, pyöritään käyvällä arvolla ja tontin osuus on enintään 10% kokonaishinnasta. Energiatehokkuushankkeet, aurinkopaneelit, muut pumput, sun muut tehostamisasiat, me emme voi niitä rahoittaa erikseen, vaan ne voidaan osana muuta investointia tukea sillä samalla prosentilla. Koneet, laitteet, kuten edellä esitettiin, mutta meillä on mahdollisuus myöskin käytettyjä koneita tukea silloin, kun se on kokonaistaloudellisesti järkevin ratkaisu ja se perustellaan se käytetyn laitteen hankinta. Maksimi hyväksyttävä kustannus on 1,5 miljoonaa, pois lukien nämä Annex 1 yritykset, joilla se maksimi on 2 miljoonaa. Ja tukitaso vaihtelee alueen ja yrityskoon perusteella 15–30 ja nyt en muista ulkoa, onhan Vakka-Suomessa myöskin saaristoa, eli jos ollaan ilman pysyvää tieyhteyttä, niin silloin maksimissaan investointitukiprosentti voi olla 40. Ja tästä löytyy sitten, kun sanoin, että maaseututyyppi ja yrityksen koko vaikuttaa tukiprosenttiin investoinneissa, niin tämä taulukko sitten kertoo, miten se siihen vaikuttaa. Energiahankkeissa tässä on hiukan hankala kun säädökset edellyttää, että 2 megaa suurempia laitoksia emme voi tukea, niin tässä on vähän ollut vaikea löytää semmoisia toimintatapoja, joilla tämän kokoiset yritykset voi toimia kannattavasti, mutta on näitäkin pari kappaletta Varsinais-Suomen puolelta löytynyt. Eli energiainvestointi ei ole yhtä kuin oman yritystoiminnan energiatehokkuuden parantamista, vaan energiainvestointi on sellainen palvelu, jossa tullaan myymään uusiutuvista raaka-aineista tehtyä lämpöä, sähköä tai liikennepolttoainetta. No sitten millä perusteella nämä hakemukset päätetään, että mitä voidaan rahoittaa? No säädöksiin perustuen oli pitkälti tuo, mitä tuossa puhuin yrityksestä ja myöskin niin kuin siitä eriytymisestä normaaliliiketoiminnasta. Kilpailutilanne myöskin meidän pitää ottaa huomioon, eli tuen myöntäminen ei saa heikentää alalla jo toimivien yritysten toimintaa, eli tyypillisesti tämmöiset yhden kirkonkylän lounasbaarit tai parturit ei meillä pärjää. Valintajaksoja on 5 kappaletta vuodessa. Ja päätökset tehdään aina valintajakso kerrallaan käytettävissä olevien tietojen perusteella. Tärkeää on, että hakemuksista löytyy kaikki se tieto, jota me tarvitsemme sen päätöksen tekemiseen. Luonnollisesti sitten vertailutietoa ja tietojärjestelmistä tuolta, mistä niin kuin tämmöistä julkista tietoa löytyy. Käytettävissä olevan myöntövaltuuden rajoissa ja kaikki päätökset perustuu pisteytykseen. Ja valintakriteerit, miten ne pisteet sitten määräytyy 6 eri kriteeriin 0–4. Ja tosiaan me emme ole ajatusten lukijoita, eli hakijan tulee toimittaa joko suoraan hakemuksella tai jos jotakin puuttuu oleellista, niin me sitten kyllä kysytään, niin meillä pitää olla se tieto, jolla me voidaan nämä päätökset tehdä. Ja sen päätöksen perusteella aikanaan myöskin maksaa. Olenpa taas pitkäsanainen, niin tiivistetään. Tähän on koottuna sitten Lounais-Suomen elinvoimakeskuksen maaseudun yritys- ja hanketukien nämä painopistealueet, kun tuossa oli toi kakkoskohta noissa kriteereissä soveltuvuus alueellisiin suunnitelmiin, niin nämä on aika samantyyppisiä Varsinais-Suomen ja Satakunnan suunnitelmat. Varsinais-Suomen puolella täällä on tämä matkailu erikseen mainittuna, Satakunnan puolella sitä ei ole. Se ei tarkoita sitä, etteikö sitä siellä tuettaisi, mutta sitä ei ole erikseen mainittu. Sitten tästä prosessista. Hatarin kourin olen tuonne ympyröinyt punaisella tuon valmistelun merkityksen. Eli
tämä on tärkeää ja tiedän, että kehittämisyhtiöt haluavat tässä olla tukena, apuna, jotta nämä hankkeet valmistellaan niin, että se oikeasti se kehittämisprojektin investoinnin hyöty niin kuin mietitään, mitkä on hyödyt, mitkä on riskit ja miten tämä haltsataan ja miten tehdään fiksu hakemus ja ne laskelmat siihen. Toimenpiteet saa aloittaa omalla riskillä heti sen jälkeen, kun hakemus on Hyrrä-järjestelmään jätetty, mutta se oma riski tarkoittaa sitten sitä, että jos ei tule valituksi, meillä on valitettavasti hylkkyprosentti noin 30, niin jos ei tule valituksi rahoitettavaksi, niin silloin se tarkoittaa sitä, että seuraavalla kierroksella ei sitten enää kannata lähteä hakemaan uudestaan, koska hakemus on jo aloitettu. Sitten pyydän toimenpiteiden jälkeen maksatus. Meillä ei ole mahdollisuutta maksaa sitä ennakkorahoitusta, mitä joissain muissa tukimuodoissa on, eli maksatus tulee sen mukaan, kun toimenpiteet on tehty ja erillistä hakemusta vastaan. Myöskin seurantavelvoite hakemuksiin liittyy, ja ne oikeasti täytyy sitten pitää hengissä samassa omistuksessa pääsääntöisesti, siitä voidaan tietyin edellytyksin poiketakin, mutta siinä käytössä, mihin ne on rahoitettu 3–10 vuotta. Ja jos tapahtuu jotakin muutoksia, että huomataan, että tämä ei ole fiksu tapa toteuttaa, vaan joku muu on fiksumpi, niin ennen siihen muutokseen ryhtymistä on mahdollisuus hakea muutosta, ja me tehdään siitä muutospäätöksiä. Se on aivan fine, kunhan sen muistaa hakea sen muutosluvan ja toimii sitten sen mukaan. Mitä tarvitaan liitteeksi? Luonnollisesti se fiksu liiketoimintasuunnitelma. Hakemukselta täytyy löytyä sellaiset kuvaukset toimenpiteistä, että me ymmärrämme, mitä tässä haetaan. Taloudellisesta asemasta juuri äsken kerroin. Siihen liittyy totta kai velkaluettelo. Ja sitten ne laskelmat siitä talouden kehittymisestä, toivottavasti realistiset. Kokonaisrahoituksen merkitystä ei voi liikaa korostaa, ainakaan näinä aikoina, kun toi ei ole välttämättä kovin nopeaa toi luottopäätöksen saaminen pankeista. Ja ne lainvoimaiset luvat kunnittain on aika paljon eroa, kuinka kauan lupaprosessit, esimerkiksi rakennusluvat kestää. Mennään yli nämä yritys- ja viljelijäryhmähankkeet tässä kohtaa. Voidaan mennä oikeastaan olennaisimmat asiat oli tässä. Eli me ollaan nyt siis yhtä Lounais-Suomen elinvoimakeskusta, Satakunta ja Varsinais-Suomi. Me toimitaan kaikilta osin yhdessä. Meillä on kuitenkin maakunnittain kohdennetut budjetit, niin kuin tässä näkyy, mutta töitä tehdään yhdessä. Ja tänä vuonna Varsinais-Suomen puolella maaseudun yritysrahoitukseen on käytettävissä noin 5 miljoonaa, joka tarkoittaa, että pyöreästi 1 miljoona per valintajakso on meillä rahaa käytössä. Ja miten, toi ei ollut tarpeellinen, mutta Vakka-Suomen näkökulmista tämä ehkä on tarpeellinen ja toivottavasti tämä dia on sitten vähän niin kuin sisäänheittona jo Heidille. Eli tässä on kunnittain koottu meidän päätökset ja kokonaisrahoitus elinvoimakeskuksen kautta ja Leaderin kautta. Täällä on Ravakkaa, täällä toimii myöskin Sammapotti Kustavissa ja Taivassalossa varsin hyvä, niin me voidaan todeta, että Leader-rahoituksen merkitys Vakka-Suomessa on todella merkittävä. Lähes puolet myönnetystä Leader-kokonaisrahoituksesta tulee Vakka-Suomeen, 46%. Ja ihan hyvin Vakka-Suomen kunnat on pärjännyt totta kai suurimmat Uusikaupunki-Laitila myöskin täällä elinvoimakeskuksen rahoituksen puolella. Että täällä on aktiivista väkeä ja haluamme olla käytettävissä tästä eteenpäinkin. Ja tuossa ensimmäisellä dialla oli linkki meidän hakijan oppaaseen jos sieltä ei asiat selviä, niin aina voi soittaa. Tässä on meidän ihmisten nimet ja olemme käytettävissä. Ja toistaiseksi meillä on rahaakin.
Kiitos ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Mä olen tosiaan Jaakkola Heidi ja toimin Leader Ravakan toiminnanjohtajana ja näiden yritystukiasioiden parissa sitten hankeneuvontaa teen. Ja tosiaan tässä näkyy nyt ensimmäisellä dialla tämä meidän Ravakan toimialue, eli tosiaan Pyhäranta, Laitila, Uusikaupunki, Vehmaa tästä Vakka-Suomesta kuuluu meille sitten sen lisäksi myöskin Mynämäki ja sitten tuolta Satakunnan puolelta myös Rauman maaseutualue on se toimialue, jossa me toimitaan. Ja tässä seuraavassa sitten näkyykin tosiaan Ukipoliksen ja Vakka-Suomen alueeseen kuuluu sitten myös Taivassalo ja Kustavi, jotka tuossa tuli esille Hilkan puheenvuorossakin, niin niiden Leader-rahoitusten parissa työskentelee sitten Leader Varsin hyvä Taivassalossa ja sitten Leader-ryhmä Isamma Boat samassa veneessä hoitaa Kustavin yritystuki- ja hanketukiasioita. Eli tässä näkyy sitten koko Varsinais-Suomen viiden Leader-ryhmän alueet. Ja meidän rahoitus tosiaan toimii maaseudulla toimivien yritysten rahoitukseen ja tästä kartasta näkyykin on nuo suuret keskusta-alueet sitten rajattu tuolla harmaalla, jotka on sitten tämän tukialueen ulkopuolella. Hilkan materiaalissa oli se karttalinkki, niin se sama jaottelu sitten pätee myös meillä. Tosiaan niin kuin Hilkka sanoi, että meillä jaamme samaa rahaa, mutta omasta kukkarosta. Eli jokaiselle Leader-ryhmälle on myönnetty oma rahoituskehys, joka tässä näkyy kaikkien Varsinais-Suomen ryhmien rahoituskehykset. Eli meillä Ravakassa on kaiken kaikkiaan tässä nyt tällä ohjelmakaudella 2023-2027 niin käytössämme 3,8 miljoonaa euroa sekä yritystuki- että hanketukien rahoitukseen. Ja ihan semmoisena lyhyenä oppimääränä, mitä Leader on. Eli tosiaan EUn maaseuturahoitusta me jaamme alueen toimijoille, mutta täällä niin kuin ruohonjuuritasolla, eli paikallisesti yrityksille ja yhdistyksille. Se meidän hankkeiden päätöksenteko on myös paikallisin voimin tapahtuvaa, eli jokaisella Leader-ryhmällä on hallitus, joka koostuu sitten alueen paikallisista edustajista. Siellä on kolmikantainen edustus, 1/3 hallituksen jäsenistä edustaa julkista hallintoa, 1/3 yhteisöjä, eli pääsääntöisesti yhdistyksiä, ja sitten 1/3 on ihan maaseudun yksittäisiä asukkaita. Ja tällä porukalla sitten tehdään niitä päätöksiä niistä hankkeista, että toteuttaako ne sitä meidän paikallisesti laadittua kehittämisstrategiaa, jota sitten on nähty, että mitä on tarpeellista tässä meidän alueella oikeasti kehittää. Niistä tulee tuossa hetken päästä tarkemmin. Mutta tosiaan Leader-ryhmä toimii siellä hakijan apuna ihan alusta loppuun asti, eli siinä kohtaa kun tulee se kehittämisidea, niin kannattaa olla yhteydessä jo meihin, niin autamme sitten muuttamaan ne ideat hankkeiksi. Ja tosiaan sen lisäksi, että toimitaan tässä yritysrahoituksessa, niin myöskin sitten yleishyödylliset yhdistykset ja erilaiset organisaatiot voi hakea meiltä kehittämishankerahoitusta. Ja kuten sanoinkin, niin Leader-toiminta, kun toimii siellä ruohonjuuritasolla, niin meidän tavoitteena onkin rahoittaa tämmöistä kokeiluluontoista toimintaa ja pieniä hankkeita. Ja meillä on siihen nyt tosi paljon erilaisia välineitä myös, joita esittelen tuossa kohta. Ja se, että nämä tuet tosiaan yhdestä hankkeesta voi hyötyä kyllä sitten laajalti koko alue, vaikka pieniä hankkeita yksittäisesti ovatkin. Ja Leader-toiminta on koko EUn laajuista toimintaa, eli kaikissa EU-maissa on samanlaisia Leader-ryhmiä ja meidän kautta tosiaan löytyy sitten linkit sinne myös kansainvälistymiseen, eli 2,000 Leader-ryhmään Euroopassa niin löytyy kontaktit meidän kautta.
Se, mistä tämä LEADER-tuki muodostuu, on hieman erilaista kuin mitä elinvoimakeskuksen myöntämä maaseuturahoitus, eli meillä on tästä lisänä myöskin sitten kuntien rahoitusta, eli LEADER-rahoituksesta 37% tulee valtiolta, 43% tulee EUlta ja 20% kattaa tästä rahoituksesta Vakka-Suomen alueen tai meidän Ravakan alueen kunnat. Ja kuntien osuus on tuo 3 euroa per asukas, jolla sitten saadaan tosiaan yhteensä 15 euroa julkista rahoitusta tämän alueen elinvoiman kehittämiseen. Ja hankkeiden tukiprosentti, kun vaihtelee 20 ja 100 välillä, niin niissä on kyllä sitten myös merkittävästi sitä alueen toimijoiden omaa rahoitusta. Että tällä LEADER-rahoituksella on tosiaan tämmöinen vipuvaikutus alueen kehittämiseen. Koska elinvoimakeskus tosiaan tekee meidänkin hankkeista sitten ne laillisuuspäätökset, niin ne tukiehdot ja tukikriteerit on täsmälleen samat, mitä Hilkka tuossa jo aikaisemmin esitteli, eli ei kannata mennä sen tarkemmin niihin, mutta sitten se, mihin LEADER-yritysrahoitus kohdentuu pääsääntöisesti, niin tässä muutama pointti siitä, eli tosiaan mikroyritykset ja nimenomaan maksimissaan 5 henkilötyövuotta työllistävät yritykset on niitä, jotka voi LEADER-rahoitusta hakea. Myös maatilat on tukikelpoisia silloin, kun ei tueta sitä maatalouden alkutuotantoa. Eli esimerkiksi matkailua harjoittava yritys voi hakea sit siihen matkailuliiketoimintaan liittyviin investointeihin meiltä tukea, mutta ei siihen alkutuotantoon. Eli vaikka samalla Y-tunnuksella toimitaan, niin voi sitten kuitenkin hakea niihin muihin investointeihin meiltä. Meidän kohderyhmiä on niin alkavat yrittäjät kuin jo toimivat yrityksetkin, on päätoimiset yrittäjät, mutta nyt uutena tällä ohjelmakaudella myös osa-aikaiset yrittäjät. Se, mikä on oikeastaan tärkein, ja tuossa aikaisemminkin jo tuli esille, hankkeen hakijaa määrittelevä kriteeri on se tahto kasvaa ja kehittää sitä liiketoimintaa ja se, että löytyy ne taloudelliset resurssit ja myös henkilöstöresurssit viedä se hanke maaliin asti. Ja totta kai se, että kun yritys hankkeella aina hakee sitä kasvua ja kehittymistä, niin pitää olla myös sitten riittävät markkinat sille suunnitellulle liiketoiminnalle. Eli niiden kannattavuuslaskelmien kautta myös meidän LEADER-hallitus sitten näitä hankkeita arvioi. Ja samoin kuin edellä, niin ei voida tukea kilpailun vääristymistä paikallisilla markkinoilla, eli jos on pelkästään paikallisella markkinalla toimiva yritys ja nähdään, että ei ole tarvetta toiselle tai kolmannelle saman alan yritykselle. Et siinä tapauksessa tietysti sitten, että jos on alalla vain yksi yritys, joka ei pysty vastaamaan siihen kysyntään, mitä toiminnalle on, niin silloin voidaan sitten miettiä sitä pelkästään paikallisella toimivallekin markkinalle yritystoiminnan rahoittamista. Ja tosiaan tukiprosentti nähdään tuossa seuraavalla dialla, eri nuo tukimuodot niin vaihtelee, mutta investoinneissa sitten äskeisen Hilkan kalvon mukaisesti niin 20 meidän alueella maksimissaan 30, mutta sitten kun mennään tuonne Lossin taakse Kustaviin, niin siellä tosiaan voi olla se jopa 40% sitten tukiprosentti. Tässä näkyy nyt pähkinänkuoressa hyvin tiivistettynä nyt nämä kaikki eri tukimuodot, mitä LEADER-ryhmän kautta yritys voi hakea. Ja nämä tässä keskellä olevat niin on aloittavalle yrittäjälle tai yrittäjyyttä pohtivalle tarkoitettuja tukia. Eli tässä meidän ei kannata nyt sen enempää ehkä mennä niihin, mutta hyvä tiedostaa, että myös tällaisia on olemassa ja näistä mielellään kyllä sitten kerron myös lisää. Mutta se, mikä nyt tässä päivän agendana on, niin on toimivan yrityksen kehittäminen sekä kehittämishankkeen avulla että sitten investointien avulla. Niin niihin meillä on tosiaan pari eri tukimuotoa saatavilla.
Ja yritystoiminnan kehittämiseen meillä on tämmöinen 3 000 euron vakioitu kertakorvaushanke, jonka avulla toimiva yritys voi sitä jo vakiintunutta liiketoimintaansa lähteä kehittämään uusille urille. Eli jos on esimerkkinä vaikka liikuntapalveluja tarjoava yritys, joka aikoo lähteä ihan johonkin uudenlaiseen markkinaan, uudenlaista jotain omaa tuotetta esimerkiksi valmistamaan ja myymään, niin semmoisessa tapauksessa vaikka tuotekehityshanke, johon tarvitaan ulkopuolista asiantuntijapalvelua, niin voisi olla semmoinen esimerkki tämmöisestä kehittämishankkeesta, johon sitten voi saada tuommoisen 3 000 euron vakioidun kertakorvauksen. Sitä tukea haettaessa pitää olla jo selkeästi selvillä se, että mitä hankkeessa tullaan tekemään, kuka sitä hanketta tulee toteuttamaan, keneltä palvelua ostetaan. Siinä voi olla rajatusti myöskin sitten siihen tuotekehitykseen liittyviä aineita ja tarvikkeita, matkoja, messuosallistumisia, tämän tyyppisiä kustannuksia mukana, mutta se pääpaino on niillä asiantuntijapalveluilla, joita sitten ostetaan esimerkiksi tosiaan tuotekehityshankkeeseen. Ja kustannusarvio voi olla toki 3 000 euroa suurempi, mutta sen täytyy olla vähintään se, jotta voidaan se 3 000 euron tuki maksaa. Eli tuossa ei ole muita vaihtoehtoja kuin se yksi summa, joka meidän kautta voidaan hakea. Ja jos on tarvetta, niin tätä samaa tukimuotoa voi tämän ohjelmakauden aikana hakea 3 kertaa maksimissaan. Eli edellyttää tietysti aina, että se edellinen hanke on saatettu maaliin ja sitten aina se seuraavakin hanke synnyttää jotakin uutta. Eli sitä samaa kehittämistä ei voida jatkaa tällä tavalla pätkissä, vaan aina siitä täytyy sitten tulla uusi selkeästi kehitysaskel sille yritystoiminnalle. Kehittämistoimenpiteen valmistelutuesta Hilkka mainitsikin tuossa ohimennen, eli voi tosiaan sekä tällaista kehittämishanketta haettaessa että sitten investointihanketta haettaessa, jos tarvitsee asiantuntija-apua niiden laskelmien tekemiseen, liiketoimintasuunnitelman sparraamiseen tai mitä se sitten onkaan se tavallaan, että saa hahmotettua sen oman yrityksen kehittämisaskeleet hankehakemukseksi asti, niin voi hakea tuommoisen valmistelutuen, joka on 2 000 euroa. Ja se on nimenomaan pelkästään sit ulkopuolisen asiantuntijapalvelun ostoon tarkoitettu tuki. Investointiavustus on tuossa sitten sekä osa-aikaiseen että päätoimiseen yritystoimintaan. Ja meillä eurorajat menee niin, että vähintään 5 000 euron kokonaiskustannukset, enintään 100 000 euron kokonaiskustannukset hankkeessa on tukikelpoisia. Ja niillä voi tosiaan sitten toimitilojen hankintaa, remontointia, kone- ja kalustohankintoja ja myös aineettomia investointeja rahoittaa sitten investointiavustuksella. Ja tukiprosentit tosiaan maaseutualueesta riippuen, onko ydinmaaseutu harvaan asuttu vai kaupunginläheinen, niin 20–30%. Nostin tämän yhdistyksille ja muille yleishyödyllisille organisaatioille mahdollisten tukien kalvon myös tähän, koska täällä on tämä yritysryhmähanke, joka on hyvä väline, jos on 3–10 samanmielistä yritystä, joilla olisi sama kehittämisen tarve, niin sen voi toteuttaa tuommoisena yritysryhmähankkeena. Eli silloin sitten ryhmäyrityksiä yhdessä lähtee toteuttamaan jotain yhteistä kehittämistä, ja siinä voi olla samassa hankkeessa myöskin sitten yrityskohtaista kehittämistä. Ja siinä tarvitaan sen kokoon juoksijaksi ja hankkeen hallinnoijaksi joku ulkopuolinen organisaatio, eli esimerkiksi kehittämisyhtiönä Ukipolis voi olla tämmöisen yritysryhmähankkeen hallinnoija, ja sen kokoon juoksemiseen voi saada tuommoisen valmistelurahan sitten, millä se hankkeen
sitten kokoonpano kerätään ja tehdään ne tarkat suunnitelmat siitä. Se on yksi hyvä vaihtoehto myös pitää mielessä. Se kun sanoin, että hankkeiden täytyy aina toteuttaa sitten sitä meidän paikallista kehittämisstrategiaa, niin tässä on nyt seuraavilla kalvoilla kerättynä nimenomaan näihin yritystukihankkeisiin liittyvät strategian painopisteet. Eli meillä on kaiken kaikkiaan 4 strategian painopistettä, joista sitten tämä elinvoimaa elinkeinoista ja mahdollisuuksia matkailusta on sellaisia, jotka nimenomaan sitten yritystoiminnan tukiin viittaa ja koskee. Meillä on nyt aika alkaa käydä vähän vähin, niin käydään nämä tosi nopeasti, että saatte nämä materiaalit, niin voitte täältä sitten tarkemmin itse vielä lueskella, että minkälaisia ajatuksia täällä paikallisessa kehittämisstrategiassa on sitten näiden elinvoiman kehittämiseksi kirjattu. Ja nämä on vain esimerkkejä, joita täällä on nostettu esiin, että ei ole mikään tyhjentävä lista, että vain näitä toimialoja tai tämän tyyppisiä hankkeita voidaan tukea, vaan tämä on ajatuksia herättämään. Eli tavoite meillä pääsääntöisesti on kuitenkin se, että maaseudulla löytyy monipuolisesti erilaisia palveluita ja työpaikkoja. Ja erityisenä teemana on nostettu tuo elintarvikkeet ja lähiruoka ja sitten uusiutuva energia ja kierto ja biotalous. Näistä en nyt sen enempää käy läpi, näihin voitte tutustua sitten tarkemmin, mutta sitten on vielä erikseen tämä mahdollisuuksia matkailusta, johon on varattu 10% meidän kokonaisrahoituskehyksestä olisi tarkoitus suunnata näihin matkailun yritystukihankkeisiin. Eli tavoitteena on kasvattaa sitä maaseudun matkailupalveluiden tarjontaa, parantaa toimintaedellytyksiä ja haluamme, että alueemme on osa kasvavaa matkailualaa ja hyvinvointi- ja ruokamatkailun sekä meri- ja saaristomatkailun ansiosta suosiotaan kasvattava kohde. Ja täällä on sitten vielä hyvinvointimatkailuun ja tähän saaristomatkailuun erikseen painopisteet vielä avattu tarkemmin. Se, mistä voi hakea ehkä vähän ideoita ja inspiraatiota näihin hankkeisiin, niin on tuo maaseutuverkoston hankerekisteri. Täältä löytyy ihan valtakunnallisesti kaikki maaseuturahastosta rahoitetut, niin LEADER-hankkeet, elinvoimakeskuksista rahoitetut hankkeet, kaikki ja myöskin tuolta Euroopan meri- ja vesiviljelyrahastohankkeet löytyy kaikki sieltä. Ja sitten Ravakalta löytyy vielä oma hankekartta, eli täältä tämän linkin kautta pääsee sitten tuonne meidän hankekartalle, jossa näkyy kaikki sekä yritystukihankkeet että sitten noin yleishyödyllisten yhdistysten hankkeet ja muut kehittämishankkeet kartalla, ja julkiset kuvaukset löytyy sitten sieltä. Ja semmoista tyhjentävää ohjeistusta ei oikein voi antaa suoraan, että mikä hanke on tukikelpoinen ja mikä ei, ellei tiedetä vähän taustoja, niin mielellään ollaan aina hakijan kanssa yhteydessä ennen kuin sitä hakemusta lähdetään sinne hyrrään jättämään, niin osataan neuvoa sitten oikeanlaista hakemusta lähteä täyttämään ja valitaan se oikea tukityyppi sieltä. Niin tästä löytyy mun yhteystiedot, minun saa mielellään olla yhteydessä, jos on joku kehittämisidea, niin katsotaan sitten yhdessä, minkälaisella hankkeella sitä voisi lähteä mahdollisesti sitten viemään eteenpäin.